No niin, mä pistin videokuva. Pojat, nyt vähän tunnelmia. Ollaan lähdössä Haukkajoelle, niin miltä se tuntuu vanhimmasta nuorimpaan ekaksi kierros? Ihan jees. Kyllä siitä vähän kaikki odottaa tältäkin reissulta. No niin, hyvä. Sitten Olavi. No, aika samaa juttua kuin sulla. No niin, hyvä. Leo ei kopio sitten mun puhe. Ja sitten Leo. No, vähän niinku... On kivaa niinku. Onko vähän jännäri kuitenkin? No ei yhtään. Ei yhtään, okei. Okay. No mitä Antti sanoo? I will squeal like Antti. No niin, selvä. With those rabbits, on those rabbits. No niin. Eiks Leo vielä? Leo fiilistelee. Hyvä Leo. Mahtava meininki. No niin, tulkaa vaan! Se on ihan sulla siisti! Hyvä! Mitä on viimeisiä kommentteja, kuinka ne tulee? Luotetaanko me siihen, että ne pääsee? Ainakin Melo on samalta puolelta. Ota vanan sun vauhtia, niin pääset, että tässä on tosi matalaa tässäkin. Niin vaikka meillä on yksi mies vähemmän. Olavi, monta V-tä se oli? 9 V, niinkö? No niin. Tulkaa vaan ohi. On tästä nyt vielä vähän matkaa. Mä kerron kohta.